DBTL 2023 lauantai loppuun myydyssä hyväntekeväisyyskirkkokonsertissa esiintyi Tomi Metsäketo. Tomi, millainen tunnelma tuolla kirkossa oli? Hemmetin hyvä tunnelma oli kyllä. Ja kirkot on aina sellaisia, että ihminen sinne astuessaan jo niin vähän väkisinkin menee semmoiseen hartaampaan tunnelmaan. Ja me oltiin koitettu valita just semmoisia kappaleita, jotka on suomalaisille tuttuja ja kirkkoon sopivia. Ja semmoisia rentouttavia ja rauhoittavia biisejä. Ja kuulemma onnistuttiin siinä. Joo, näin mäkin olen ymmärtänyt. Sitä piti kysyäkin, että mitä sä lähestyt tällaista kirkkokonserttia. Nytkin oli käsittääkseni Ukrainan sota oli hyväntekeväisyyskohteena tässä, niin vaikuttaako se jotenkin esimerkiksi siihen biisilistan laatimiseen tai muuhun? Totta kai. Tämmöiset asiat pitää ottaa huomioon ja koittaa olla empatian kautta sillä lailla ymmärtää tilannetta ja saada ihmiset semmoiseen oikeaan tunnelmaan, mistä on kysymys. Ja moneen kertaan siellä sanoinkin sitä, että muistetaan tämä seikka, että autetaan lähimmäisiä ja näitäkin ihmisiä, jotka on vähän kauempana. Että, ja ohjelmistossa otetaan se huomioon ehdottomasti, että siellä ei välttämättä sitten lauleta jotain, mikä ei sovi siihen. Miten toi upea Turun tuomiokirkko, niin onko se sulle henkilökohtaisesti miten tuttu keikkapaikka? No mä oon kerran käynyt siellä, siis mä olin menossa keikalle tuolla tuonne Turun tuomiokirkkoon. Ja sit kysyi, että täällä on häät, pitäisi tulla laulamaan. Ja sit selvisi, että mä olin väärässä kirkossa. Että se olikin Mikaelin kirkko. Että sikäli mä oon käynyt siellä, mutta mä en ikinä laulanut siellä. Tänä iltana oli ensimmäinen kerta ja erittäin vaikuttava konserttipaikka. 6 sekunnin kaiku tekee oman tunnelmansa jokaiseen kappaleeseen, jokaiseen ääneen, minkä suustaan päästään. Ja sen takia niin siellä on oikein hyvä tehdä tietynlaista musiikkia ja pitää konserttia. Oli upea kokemus. DBTL-festivaaleja on juhlittu Turussa vuodesta 1988 lähtien enemmän tai vähemmän pääsääntöisesti. Niin mennään vähän muistojen päiväkirjan puolelle. Teikäläisen ensimmäiset festarimuistot, millaisia ne on? Mä oon ollut hirveän huono ja myöhäs herännäinen niin kuin festari-ihminen. Et mä en ole käynyt rypäämässä missään kivalta kuulostavia näitä telttafestareita sun muita tämmöisiä näin mudassa. Ja mä oon kuullut paljon näitä tarinoita, mutta mä en ole ikinä itse ollut näissä mukana. Lähinnä mulla oli mekko päällä, lauloin kirkkokuorossa silloin. Että en kokenut niitä juttuja ollenkaan. Ja siksi on ihana, mä oon nyt vähän myöhemmällä iällä sitten vasta käynyt, no varmaan Ankka Rock taattaa olla ensimmäinen, missä mä oon niin kuin ollut itse asiakkaana ja Korsossa, kun se taisi olla silloin. Ja sitten näissä tuskafestareilla ja myöhemmällä iällä vasta oon niin tutustunut näihin juttuihin. Ne on hemmetin hauskoja. Mutta täytyy sanoa kyllä, että tämä DBTL on niin äärimmäisen hyvin järjestetty kaikin puolin, että on ollut niin ilo saada olla täällä jopa niitä töissä, että kaikki toimii hemmetin kivasti. Mutta työn ulkopuolella nyt olet kuitenkin vielä festivaalialueella ja ilmeisesti menossa seuraamaan vähän keikkoja, niin mikä on niinku semmoinen sun juttu täällä festareilla, jos suljetaan se duunihomma pois siitä, että jos pääsee nyt nauttimaan vähän illasta ja festivaaleista, niin mikä sun mielestä on kaikkein paras täällä? Parasta on niinku ehkä nähdä se, koska mä en hirveästi kuuntele radiota ollenkaan. Et mä en ole semmoinen, joka menee kotiin ja laittaa heti jonkun läven päälle niin kuin radion tai television niin kuin meteliä pitää olla kotona. Mä oon hiljaisuudessa kotona yleensä. Ja sen takia on kiva kuulla niin kuin musiikkia. Ja eniten mä oon digannut näistä ulkomaisista artisteista, mitä täällä on Earth, Wind & Fire ja nyt oli Jackson, siis ihan mieletöntä. Sellaista niin kuin vanhan liiton meininkiä ja sitten myös tutustua uudempaakin musiikkiin, mitä sitten en pakkosyötöllä radiosta vaan kuuntele. Niin musiikki totta kai on se, mikä tuo ihmisiä yhteen. Ja tietysti sitten heti siihen täytyy todeta, että täällä on paljon tuttuja kavereita ja backstageillä täällä niin musiikkiystäviä. Niin ihmiset. Ihmiset on tärkeitä ja niitä on kiva tavata ja jutella heidän kanssa kuulumisiin. Ihmiset tekee DBTL:stäkin parhaan mahdollisen festivaalin.